Jossakin virastossa tonttumuori pohtii, mitäs sitä frendilleen hän lahjaks antaa tohtii. Muori katsoo lakikirjaa tai sen reunamalle, tarttuu hyvään hallintoon ja heittää bussin alle. Tonttumuori tempaisee ja kaverille soittaa, sanoo kuule tässä diilissä nyt kaikki voittaa. Tonttumuori ei nyt vaivaa pajan hallitusta, merkittävä hanke vaatii pika toteutusta. Kiikuti kiikkaa, hyykäti hyykää, tontut kun reippaasti jouluna kyykkää. Himpati pippaa, humpati puppaa, tontut kun riemulla keppi jumppaa. Tonttu-frendi innostuu ja rekehensä hyppää, koko läänin harjan varret mukahansa nyppää. Muori virkkaa, nyt me harjan varret kustomoidaan, liimataan niin moneen kiva tarra kuin vain voidaan. Frendin pajan yli siltä suihkii pussukoita, pehmustetut pohjat maksavatkin mansikoita. Frendi ei nyt muista, josko muori kepit maksoi, onneksi hän silti jotain laskuttaakin jaksoi. Kiikuti kiikkaa, hyykäti hyykkää, tonttu kun reippaasti jouluna kyykkää. Himpati pippaa, humpati puppaa, tonttu kun riemulla keppi jumppaa. 60 tonttuu aikaan saavat videot niin oivat, että Oscar-gaalassakin varmaan reagoivat. Eikä nämä muuvit löydy mistään YouTubesta, nämä kyykkyliikkeet lähtee pajan budjetista. Mutta jos ei jumppaa tehdä, tonttumuori suuttuu. Idea on kyllä hyvä, moraali vain puuttuu. Ja jos tonttumuori suuttuu, syntyy huudatusta. Muori punanuttuinen pian onkin koko musta. Kiikuti kiikkaa, hyykäti hyykkää, tontut kun reippaasti jouluna kyykkää. Himpati pippaa, humpati puppaa, tontut kun riemulla keppi jumppaa. Tonttulehden toimittaja muorille nyt soittaa, tämän rahan käytöstä hän kysyä vain koittaa. Muori sanoo, jotkut tajuu, näköjään te ette. Onpa ikävää, et tällaista te kaivelette. Mitä väliä opetuksella tai luokkakoilla? Kyllä koulut pärjää kepeillä ja porkkanoilla. Etusivun uutiseksi tonttujumppa pukkaa. Somen tonttu kansan raivoissansa repii tukkaa. Kiikuti kiikkaa, hyykäti hyykkää, tontut kun reippaasti jouluna kyykkää. Himpati pimpaa, humpati pumpaa, tontut kun riemulla keppi jumppaa. Muorin tempaus haasteen heittää koko pajan ylle. Mitä oikein pitäis tehdä tälle perseilylle? Vaikka muorin touhut tuottaa raivoa ja huolta, pajan pomot pitää silti tonttumuorin puolta. Tonttufrendi rahapussit rekehensä lastaa, hän teki mitä pyydettiin, muut päätöksistä vastaa. Kun myy keppejä ja pusseja ja videoita, riittää vuosiksi lippua ja limpun päälle voita. Kiikuti kiikkaa, hyykäti hyykkää, tontut kun reippaasti jouluna kyykkää. Himpati pimpaa, humpati pumpaa, tontut kun riemulla kyllä sut kaverit puhtaaksi pyykkää. Tontut kun reippaasti jouluna kyykkää. Kilisee, hankinnat humppaa, tontut kun riemulla keppi jumppaa. Osta mitä ostat joulupukin pajan piikkiin. Alle 60 tonnin et voi jäädä kiikkiin.